Tervetuloa mukaan. Ota hyvä asento. Nyt ei kukaan vaadi sulta hetkeen yhtään mitään. Tärkeintä on, että fiilistelet tätä hetkeä. Fiilistele tuota kuvaa, minkälaisia ajatuksia sulle tulee. Ota muutama syvä hengitys. Etsi mielipaikka luonnosta. Rauhoitu tähän hetkeen. Nautitaan. Kaiken takana on Barbara Prasnik ja kaikki on alkanut hänen vaikeasta tyttärestä. Oltiin lukioiässä ja hän ei pärjännyt siellä millään lailla, riippumatta hänen korkeasta älykkyysosamäärästään. Ja tämä sai professorin tekemään töitä, että mistä tässä oikein on kysymys. Minä olen päässyt tekemään Barbaran kanssa yhteistyötä 15 vuotta ja sinä aikana ollaan Suomessa tehty tuhansia analyysejä eri toimialoilla. Brutaali yksinkertaistus aivojen rakenteesta ja toiminnasta. Tässä on muutama peruselementti, joista sun on hyvä olla tietoinen. Ja ensimmäinen niistä on se, että siinä vaiheessa kun sä heräät, sun aivot käynnistyy tismalleen samassa järjestyksessä kuin mitä ne on sikiöaikana kasvaneet ja sä et voi muuttaa sitä järjestystä millään lailla. Ihan ensimmäisenä käynnistyy aivorunko ja siellä on merkityksellinen tuommoinen kuin RAS-keskus, joka säätelee vireystilaa, keskittymistä, tarkkaavuutta, niiden kohdentamista ja jakamista. Ja silloin kun siellä on kaikki hyvin, se käynnistää myös nuo nousevat radat, mitä nuo oranssit nuolet kuvaavat. Ja raportissa me käydään läpi stressifaktorit, joilla on suora yhteys näihin asioihin. Kakkosena käynnistyy limpinen systeemi, puhutaan myös tunnekeskuksesta. Ja silloin kun tuo aivorunko käynnistyy hyvällä moodilla, niin silloin se käynnistää meidän aivojen oman apteekin, hyvän olon apteekin, eli dopamiinin, endorfiinin ja serotoniinien tuotannon, joka taas edesauttaa noiden nousevien ratojen toimintaa ja sun aivojen käyttöä. Kolmosena aivojen syvät osat ja neljäntenä meillä käynnistyy aivokuori, joka vastaanottaa kaiken raakadatan meidän 6 aistin avulla. Oppimisen kannalta niistä on 4 merkityksellistä ja niissä 4 raportti käsittelee yhteensä 9 eri aistiväylää. Ja tuolla nousevien ratojen huipulla on meidän oma kapellimestari lennonjohtotorni ja se käynnistyy 5. Ja siellä on kaikki johtamistoiminnot, sivilisaation perusta. Siellä on syy siihen, miksi ihminen on vallitseva laji maapallolla. Eli apinoilta puuttuu nuo otsalohkot kokonaan. Niiden kehitys käynnistyy noin 12-vuotiaana ja jonkunnäköisen pienen välikypsyyden ne saavuttaa 40-vuotiaana, mutta niin kuin tiedetään, aivojen neuroplastisuus, aivot kehittyy meidän läpi elämän. Otsalohkoilla merkityksellinen asia on tuommoinen kuin ACC-keskus. Ja sä tiedätkö, mennään tuonne idän kulttuureihin, niin se henkilö voi istua siinä samassa asennossa, vaikka maailma sortuu suurin piirtein ympäriltä. Tieteellisesti on pystytty todentamaan, että heillä tämä ACC-keskus on jopa 3 kertaa suurempi kuin verrokkiväestöllä. Eli me ei suotta puhuta mielenlihaksesta. Myös sinä voit vaikuttaa tähän ACC-keskukseen. Eli se, mitä sä teet aamulla ihan ensimmäisenä, jos sä menet mielikuvissasi semmoiseen paikkaan, missä sulla on hyvä fiilis, hyvä olla, hengität muutaman kerran syvään. Teet systemaattisesti tätä 31 päivää, sulle kehittyy uusia hermoratoja. Sä suoraan kehität tätä ACC-keskusta. Ja yleistys, mitä sijaitsee meidän kummallakin aivolohkolla? Eli mennään vasemman aivolohkon kautta. Pitää olla vastaus kysymykseen mitä. Pysytään asioissa ja faktoissa, lähdetään liikkeelle yksityiskohdista ja pala kerrallansa mennään kohti isompaa kokonaisuutta. Suunnittelu,
looginen asioiden järjestely sijaitsee täällä vasemmalla aivolohkolla. Myös auditiivinen aisti, kuunteleminen, puhuminen jo tiedossa olevista asioista sijaitsee täällä vasemmalla aivolohkolla, kuin myös lukeminen, eli tämmöinen formaalitekstin lukeminen ja numerisuus. Sitten kun siirrytään oikealle aivolohkolle, pitää olla vastaus kysymykseen miksi. Asioilla pitää olla merkitys, katse on tulevaisuuteen. Sulla on minuutti aikaa kertoa yleiskuva, mistä on kysymys, miksi tästä kannattaa innostua. Ihmiset ja tunteet on se bensiini. Lähdetään toimimaan tässä heti nyt, mulle kaikki mielellään. Intuitiotuntemukset, visualisaatio on täällä aivojen oikealla lohkolla. Värit ja muodot ja tosiaan kaikenlainen ryhmässä toimiminen. Sitten meillä on tietty osa ihmisiä, kellä toi aivokurkiainen, mitä tämä oranssi osa tässä keskellä kuvaa, toimii reaaliaikaisesti. Kaikillahan se on, mutta ne henkilöt, kellä se toimii reaaliaikaisesti, heillä on äärettömän nopea ongelmanratkaisukyky, kyky prosessoida tietoa, asioita ja faktoja yhdistäen ne ihmisiin ja toisinpäin. Kyky katsoa historiaa tulevaisuuteen niin sanotusti 360 astetta koko ajan. No mihin tämä kaikki perustuu? Eli Prasnik on lähtenyt 80-luvulla tekemään yhteistyötä Danne Dannien kanssa, jotka on jo pitkään tutkineet erilaisia oppimis- ja työtyyliasioita. Ja Prasnikin aikana tämä malli on muotoutunut pyramidimuotoonsa. Ja tämä pyramidi käsittelee asioita 6 eri tasolla. Prasnik on tehnyt paljon aivotutkimusta ja hän on nostanut aivot tänne pyramidin kärkeen. Eli täällä ihan ylimpänä aivojen oikea ja vasen lohko. Sitten seuraava taso on tiedonhallinta. Sen jälkeen mennään aisteihin, fyysiset elementit, ympäristö, sosiaalisuus ja asenteet. Ja tutkijat ovat täysin yksimielisiä siitä, että osa näistä tasoista on meillä täysin opittuja. Eli kun ihminen syntyy, hänellä ei ole minkäänlaisia asenteita eikä myöskään minkäänlaisia sosiaalisia taitoja. Sen sijaan, minkä pidemmälle ja korkeammalle tässä pyramidissa mennään, sitä enemmän vaikuttaa biologia. Mutta muistutan edelleen, että aivot ovat plastiset ja niitä voidaan kehittää läpi elämän. Tässä on sinun raportin kansilehti. Eli mä muistutan, tämä ei ole testi. Tässä ei voi onnistua tai epäonnistua. Ei ole oikeata eikä ole väärää, mutta on valtavasti erilaisuutta. Ja muistutan, että tämä ei ole myöskään persoonallisuustesti eikä psykologinen testi, eikä luokittele ketään. Mutta tästä eteenpäin on erinomaista jatkaa sinun henkilökohtaisen analyysin kanssa, koska se kertoo, mikä sinun potentiaalisi on, minkälaiset juuri sinun omat uniikit aivot ovat ja mitä sieltä löytyy. Tsemppiä!